Moro vaan kaikille. Tervetuloa uuteen videopariin. Täällä vaan makoillaan koko päivä ja ollaan tekemättä mitään, kun täti on edelleen reissus ja joo. Näin on. Joo. Täti oli katsomassa miljoonaa sätettä, niin hän ei ole siksi kotona. En mä tiedä, onks ensi viikolla kotona, mutta toivottavasti on. Joo. En tiedä, mitä sitä tekisi alkaa tekemään. Pitäisikö se alkaa pelaamaan pleikkaria, kun kerrankin on aika pelata, kun ei tarvi odottaa striimiä. Ei tarvi odottaa striimiä, milloin se alkaa, niin pääsin heti pelaa pleikkariin. Joo. Niin voin periaatteessa pelata koko päivä pleikkari, kun ei tarvitse liveä tänne. Muuta kuin 13. päivä kuluttua. Eli siis maaliskuun ensimmäisenä päivänä taas tulee striimiä. Näin on. Aika hassu juttu, että tänään on lauantai jo. Voi voi. Joo. Huomenna on jo sunnuntai ja huomenna kämpillä ja tänään saan
laskiaispullaa. Vaikka laskiainen mennyt jo, niin mä saan silti laskiaispullaa. Äiti ajatteli leipoo tänä laskiaispullaa ja... Joo. Mut joo. Tää video taitaa olla nyt tässä. Se on moi moi. Tilaa kanava helmikuun kunniaksi. Ei se maksa mitään. Se on täysin ilmaista ja hyvää helmikuuta kaikille. Tilaa kanava. Ei, et mene mitään. Tilaa kanava. Joo.